ollaan siivouspäivän kanssa nyt toista vuotta järjestetään yhdessä plogging-tapahtumia ja nyt ensimmäistä kertaa osallistutaan juoksutapahtumaan. Eli plogging tosiaan Ruotsista lähtenyt trendi-ilmiö, jossa yhdistetään lenkkeily ja roskien kerääminen siinä lenkkeilylomassa. Ei muuta, pidetään hauskaa, sattu loistava keli, nautitaan kelistä ja tehdään hyvää omalle kropalle ja saman luonnolle. Yes! Siis niin mielettömän hyvä keli, juoksu kulki, vaikka mullakin oli muutama viikko flunssaa takana, niin aivan törkeä upea päivä. Hirveä kasa roskaa saatiin pois luonnosta ja kaikilla oli kivaa. Päästiin ihan hyvässä ajassakin maaliin ja ihan juoksuehdoilla mentiin. Ja silti tosiaan hyvä roskasaalis saatiin sieltä ja ensi vuonna uudestaan. Meni tosi kivasti. Ei ollut niinku liikaa roskaa, että olisi ollut niinku ihan hirveen työsarka koko lenkin ajan.